Moro. Tänään on torstai ja mulla ei yhtään tekemistä. Mä oon juonut tänään kahvit tänään ja käynyt koiran kanssa ulkona ja nyt mä otan nuohoja, että tulee tänne ja sitten kattoo mitä tänään keksi. Tänään tsiikaan tuonne alakertaan. Joo. Rappuset alas. Siitä voi katsoa ulos. Se on hullun kylmä. Pakkanen tulla ja talvi tulla. Freezing balls. Onko Jarolla asia? Jaro. Tuli Jaro ulos tänne. Tule käy. Mihin mä laitan sytkäri? Tuollahan se sytkäri. Kato, Jarokin tulee. Jarolla jotakin asiaa. Aistaa sytkäriä vähän. Nyt lähdetään ulos. Kengät jalkaan. Uusi päivä koittaa. Vähän täällä on kylmä. Ei saa valittaa, kohta tulee se 30 astetta pakkasta, niin ei saa valittaa niin tämmöistä ilmaa, mutta katsotaan paleleeko koira. Kato kylmä. Ei ole lunta tullut vielä, mutta pottofeltokin ihan jäässä. Aivan jäässä. Käykö Jaro kusella? Mitä Jaro sanoo? Onko hyvä päivä? Joo, heilutti korvaa vähän niin. Ja häntä heiluu vähän, joo. Se on terveen merkki, kun koiralla häntä heiluu. Joo. Et sä käynyt tuolla, niin mä laitan kiittää kamera. Shon moro! No niin. Nyt koira alkoi liikkuu vähän. Mä ajattelin filmata vähän. Katsotaan mihin se meni. Kato. Ai. Nyt tuli nuo.